Hyvää huomenta. Tervetuloa tähän perinteiseen puolueellisen puheenjohtajatemppiin. Morgon alla och välkommen till den traditionella ordförande diskussion. Arvoisa pääministeri, hyvät ministerit ja puheenjohtajat, tervetuloa tälle oikeastaan kunta- ja aluevaalien keskustelun lähtölaukaustilaisuuteen. Tämä taitaa olla ehkä ensimmäinen tentti, missä olette keskustelemassa kunta-asioista. Hyvinvointialueet ovat toki myös vaaleissa nyt sitten ensimmäistä historiallista kertaa mukana, mutta me keskustellaan tänään kunnista. Molemmille tasoille toki tarvitaan fiksuja tekijöitä, hyviä ehdokkaita ja voin vain kuvitella, että se ei ole hirveän helppo homma saada näitä ehdokkaita. Meillä on ollut pikkuinen huoli siitä, että kunta-asiat saattaa jäädä tässä keskustelussa näiden kuukausien pikkasen jalkoihin. Siellä nämä sosiaali- ja terveystoimen haasteet ja rahoitus, hoitoon pääseminen on isoja teemoja, mutta uskomme, että kunnilla on kuitenkin merkitystä. Ja toivomme, että te, jos toimittajat ei muista, niin te muistatte aina myös puhua niistä kunnista. Nimittäin kaupungit ja kunnat huolehtii ihmisten hyvinvoinnista ihan joka puolella Suomea. Puhutaan sivistyksestä, puhutaan osaamisesta, lasten ja nuorten hyvinvoinnista, asumisen ja elämisen edellytyksistä, hyvästä arjesta, terveellisestä ja kestävästä ympäristöstä, alueiden elinvoimasta, yritysten kilpailukyvyn fundamenteista ja vuoden 2025 alusta myös työllisyydestä ja kotoutumisesta. Joskus silloin tämän hyvinvointialueen uudistuksen jälkeen joku toimittaja kysyi, että mitä sinne kunnille oikein enää jää. Niin kyllä sinne aika paljon jää asioita, jotka ovat merkityksellisiä meidän suomalaisten arjessa. Kunnat on hyvin erilaisia ja ne erilaistuu koko aika. Silti samanlaiset tehtävät, samanlaiset normit koskevat niin pienintä kuin suurintakin kuntaa. Toisaalla on elinvoimaa ja ihmisiä runsaasti, toisaalla etsitään keinoja olla elinvoimainen kutistumisesta huolimatta. Tämä jakolinja ei ole enää pienten ja suurten kuntien välillä, eikä välttämättä kyllä edes maantieteen mukaan. Molempien joukossa kuntaryhmissä kaikkialla Suomessa on sekä menestyjiä että elinvoiman kanssa kamppailevia kuntia. Se, mikä yhdistää näitä kaikkia kuntia, niin kuin itse asiassa myös valtiotakin, on tiukkeneva taloustilanne. Ja tämän paneelin aikana olisi tosi kiva kuulla teidän kaikkien ajatus siitä, että miten turvataan palvelut jokaisessa kaupungissa ja kunnassa, kun talous on tiukassa ja sitä paitsi osaavasta työvoimastakin on kova pula. Kuntaliitto on puhunut paljon normien keventämisestä, säätelyn keventämisestä ja siitä puhuttiin vuosi sitten tällä samalla lavalla ja siitä puhutaan varmasti tänäänkin. Kesän lopulla leimahti keskustelu varhaiskasvatuksen suunnitelmavelvoitteiden keventämisestä. Muistatte tämän yhdenvertaisuussuunnittelun keskustelun. Rehellisyyden nimissä ei varmaan kukaan kuvittele, että yhdenvertaisuutta ei enää arvioitaisi, otettaisiin huomioon kunnissa, eikä varmaan kukaan enää kuvittele, että kunnat ei suunnittelisi toimintaa, vaikka sitä yksityiskohtaisesti ei säädettäisikään. Ja sitä paitsi tässäkin on kyse vain yhdestä sadoista ehdotuksista, joilla tähdätään normien keventämiseen. Kunnat tuotti lähes 500 ehdotusta, miten voisi normeja keventää. Ja me Kuntaliitossa tehtiin teitä helpottamaan töitä. Me saatiin 92 keskustelualoitetta, missä oikeasti olisi merkitystä ja taloudellistakin merkitystä.
On nähty kyllä toki se, että ei tämä helppo harjoitus ole, mutta siitä se ei jää kiinni, etteikö ehdotuksia voisi. Joskus aikoinaan mennä vuosina se jäi kiinni siitä, että ei löytynyt kuin se solariumvalvonta, joka sitäkään ei sitten poistettu, kun se oli EUsta johtuvaa. Mutta nyt on kuulkaa ehdotuksia, joihin tarttua. Ja helppoa ei ole. Ja huoli tietysti siitä, että kuntalaisten palvelut heikkenee, niin on yhteinen. Joka ikinen kunta Suomessa haluaa omien asukkaitensa hyvää. Haluavat tehdä parhaita mahdollisia päätöksiä. Ketkä teistä panelisteista, pieni kättennosto, on päättäjänä myös omassa kunnassaan? 2 ei ole. 1 ei ole. Harkitsen kyllä ehdottomasti. No, ehkä nyt sitten voi kysyä sulta myös samalla lailla, että luotatteko te omaan kuntaanne? Luotatteko te oman kuntanne päättäjiin, että he tekevät viisaita päätöksiä? Ja jos luotatte, niin onko se naapurikunta se, johon ette luota, jonka takia pitää olla ne tiukat yksityiskohtaiset normit? Eli kyllä me toivottaisiin ihan teidänkin takianne siellä kunnassa, että olisi vähän liikumatilaa tehdä asiat fiksusti. Näin vaalien alla toki kannattaa sitä fiksuudesta puhua myös enemmän, minkälainen poliittinen keskustelukulttuuri ja päätöksentekoilmapiiri on. Ja nämä epäluottamustilanteet ja erilaiset hässäkät viranhaltijoiden luottamushenkilöiden välillä on valitettavasti vaan lisääntynyt tämän valtuustokauden aikana. Ja siihen toivomme tietysti puolueilta myös toimia, että me saataisiin hyvä keskusteluilmapiiri, päättäjät tekemään vastuullisesti yhteistyössä päätöksiä ja sitten niille työntekijöille hyvä ilmapiiri tehdä sitä työtä. Eli hyvä itse kunkin miettiä, minkälaisia kuntapäättäjiä tässä ajassa tarvitaan. Tähän ihan loppuun yksi iso huoli teille jokaiselle pohdittavaksi. Yksi hallitusohjelmakirjaus, joka on osoittautunut nyt kun sitä on lähdetty selvittämään, niin hyvin haastavaksi. Se uhkaa toteutuessaan rikkoa lukemattoman määrän toimivia kuntapalveluja eri puolilla Suomea. Hallitushan kannustaa kuntia yhteistyöhön ja toimiva ja taloudellisesti läpinäkyvä tapa tehdä kuntayhteistyö on ollut kuntien yhteisesti omistama yhtiö. Se on läpinäkyvä tapa, taloudellisesti järkevä ja ennen kaikkea naapurikuntien välillä yhteistyötä edistävä. Sidosyksikkösäätelyn väärinkäyttöön on syytä puuttua. Sitä käytetään täysin sen lain hengen mukaisestikin, mutta nyt ollaan tekemässä keinotekoista eurooppalaisistakin poikkeuksellista rajausta kuntien mahdollisuuksiin järjestää palvelunsa haluamallaan tavalla. Jos tämä lakimuutos etenee, niin lukuisia kuntien omistamia yhtiöitä joudutaan käytännössä purkamaan ja rakentamaan uudelleen. Jopa Kilpailu- ja kuluttajavirasto on todennut, että 10% vähimmäisomistus sidosyksiköille jopa nostaisi julkisen sektorin kustannuksia ja vaikuttaisi haitallisesti markkinoihin. Tämä siis KKV:n selvityksestä. Näitä muutoksen todellisia kustannuksia on vaikea etukäteen laskea, mutta arviot vaihtelee kyllä isoissa luvuissa. Puhutaan sadoista miljoonista, jopa miljardeista muutoskustannuksista, jos tämä lainsäädäntö viedään loppuun saakka. Hallitus on sitoutunut 9 miljardin toimenpiteisiin julkisen talouden tervehdyttämiseksi. Ja onkin erittäin vaikea ymmärtää, miksi hallitus on valmis vaarantamaan tämän julkisen talouden tervehdyttämisen tällä puhtaasti vähän enemmän ideologiselta kuin taloudelliselta vaikuttavalla toimenpiteellä. Eli ehkä tämmöinen kysymys vaan, että hei oikeasti. Mutta arvoisat puheenjohtajat, tervetuloa tähän keskusteluun ja toivotaan hyvähenkistä keskustelua ja mielenkiintoista keskustelua. Tervetuloa.